alkaa tääkin vuosi 25 olemaan pikkuhiljaa ehtoon puolen, jos niin vois sanoa. Niin ajattelin nyt samalla tässä näin, kun vielä vähän noita puuhäkkejä, mitä on tyhjentynyt. Vähän nyt höpöttelee jotain sit, mitä keksiikään ja mitä keksiikään. Nyt on aika kovasti, tai kovasti, ei kai nyt oo ku 10 tai 11-12 astetta pakkasta. Eli ICP nyt äsken tehtiin klapikuorma, niin tää on nyt aika lämmin. Siinä mielessä ei tarvi lämmitellä enää. Komea päivä ollut, kyllä aurinko paistanut ja paistaa tälläkin hetkellä. Ja on siis uuden vuoden aatto ja jää vähän klapihäkkejä laanille. Siellä on myös sellainen häkkikasa tai sellainen, mihin ollaan nyt häkkejä viety pinoihin. Viime alkutalvesta niin oli niitä aurauskertoja, lumia muutenkin tosi vähän. Ei oikein ollut sit lunta. Ja ne mitä oli, niin ne suli tosi nopeasti pois. Niin sit lunta ja sit aurattavaa oli aika vähän silloin alkutalvesta. Niitä oli 2 tai 3 sellaista aurauskertaa, mitä oli vähän enemmän lunta, että oli yli 10 senttiä lunta. Mutta eihän siis, oli vähän luminen alkutalvi. No siinä, kun ei oikein sitä aurattavaa ollut, mettätöithän me sit tehtiin silloin. Silloin tehtiin mettäs, harvenneltiin ja postettiin vähän kuivia puita sit ja metsän hoitoa tehtiin ja oltiin vähän helmi-maaliskuun taitteessa latautumassa Kuusamossa Rukalla. Oltiin hiihtolomaa viettelee siellä hiihtämässä ja laskettelemassa. Ja sit kun sieltä kotiuduttiin, niin alkoikin nää joka kevään Lapin teko. Ja sittenhän sit Lapia tehtiinkin maaliskuusta toukokuun 13. päivään asti. Täällä on tosiaan tällainen meidän laani. Täällä on vähän kuormalavoja ja sit noita polttopuuhäkkejä. Ja täällä tehdään yleensä... Jätetääns tää tuohon. Täällä tehdään yleensä keväisin puita sit jonkun verran aina. Ja sit täällä on säilös näitä meidän koneet. Tää on ihan näppärä kone tää JCP tähän tällaiseenkin hommaan. Tunteehan tässä oli reilu 2000 tässä oli. 2200 ja risat. Vissi. Tai silloin 13. päivä kun lopetettiin klapin teko, niin laitettiin sit saman tien levikepyörä traktoriin paikalleen, kun alkoi olemaan sen verran peltokeli jo, että meinattiin sit, että ruvetaan hommailemaan noita peltohommia. Plus silloin, olikohan se 15. päivä, kun iskä aloitti aamulla äästämään ja se itse asiassa aloitti tästä pellosta, mikä tässä nyt on. Aloitti äästämään ja sit kun mä tulin koulusta, niin iskä oli kultivoinut jo, testannut, ostettiin silloin niinku tavallaan vuosi sit syksyllä ostettiin uusi Kuhnin kultivaattori, niin iskä sit sitä vähän testaili ja sit kun mä tulin koulusta, niin mä jatkoin kultivoinnin testailuun ja iskä sit laittoi levikepyörät kylvötraktoriin, että pääsee kylvämään. Mut niin ne tuli toukotyöt tehtyä.
kokeiltiin Jaran luomulantaakin silloin ja silloin kokeiltiin ja ihan ainakin tänä, tai miten se pitäisi sanoa, viime kasvukautena, niin oli ihan hyvä, meillä ainakin hyvä tulos. Heinäkuussa tuli käyty okramessuilla Oripäässä ja hyvät messut oli ja paljon oli taas nähtävää sielläkin, uusia koneita ja juttuja. Täytyy vähän aina varoa sillä kun on 2 häkkiä, kun ettei putoa. Varsinkin jos toi on niinku, kun osahan noista on kuormalavoilla noi häkit. Häkit on kuormalavoilla niinku pohja ja osa on tuollaisilla metallilavoilla. Niin jos on metallilavoilla, niin ne on aika liukkaat. Liukkaat noi reunat. Niin sitä täytyy aina vähän varoa. Pitäisikö mennä tosta? Sittenhän sit alkoi se puintiaika elokuussa. Syysvehnän puinnilla aloiteltiin, oliko 10. päivä elokuuta alkoi. Tosta kotipellosta alettiin puiskuttelemaan viljaa ja sit kun ne syysvehnät oli siitä saatu laariin, niin alettiin noit kaurapuuron aineksia puimaan ja ne saatiin aika hyvin puitu, et siinä ei ollut mitään, että sateet ois häirinnyt liikaa ainakaan meitille. Kaiken näköistä tähänkin vuoteen on mahtunut. Iskä lähti äsken ajamaan riisuja, ollaan iskän kanssa oltu mettätöissä vähän koivui kuusia ja mäntyjen seasta pois. Enemmän ehkä tietysti kuusien seasta, mitä nyt ollaan oltu, muistaakseni oli kuusia enemmän siellä. Ja nyt iskä on ajamassa sieltä risuja, kun siellä oli aika paljon sellaista pientä vitikkoa, mitä sit tuli pois kaadettua niin. Ja sit sellaista mitä on kesällä käynyt metsäyhtiö kaatamassa, niin sieltä risui pois iskä ajaa. Jos tästä sit kun vuosi vaihtuu, niin jossain vaiheessa mettätöit jatkelee. Täytyy kuitenkin saada vähän klapirankaa. Kävin aamulla tallaamassa täällä laanillakin vähän tätä pihaa, kun sit jos tänne tulee auraamaan, niin tää lähtee kaikki sepelit pois, jos tätä ei ole yhtään tallaantunut ja tää ei jäätynyt tää pohja. Niin sitä tein vähän sen, jätetään nää nyt vaan tohon noin. Täytyy sit siirtää ne siitä jossain vaiheessa. Oho. No. No vanhan rekan perävaunun kuormalavo ja siinä on Palmssin maansiirtokärrien viljalajat. Täskään käy oikein
kuva nappaamassa. Missä se oli? On toi tuolla. Amatöörivalot päälle. Vai miksikä näet jotkut oikein sanoo? Majakat. Majakat päälle. Mistäs me otettais kuva? Joutuuks hyppäämään vähän ojan? Noniin. Pieleenhän se meni tämäkin. Otetaan. Ennen joulua lähti pari kuormaa viljaa, kauraa Patserille Lahteen. Tiedä sitten tuleeko siitä kaurapuuroa vai mitä siitä oikein. Mutta joo. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Tilatkaahan kanava ja kommentoikaa ja kysykää, jos tuli jotain kysyttävää tai jäi joku mietityttämään, niin koitetaan sitten vastailla sinne parhaan mukaan. Kaikille oikein hyvää uutta vuotta. Se ois moro!